Ja tuomarivieraamme tulee Belgiasta. Arvoisa yleisö, hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, Norman Deschumer representing Belgium, welcome! Ja näin alkaa loppuhuipennus Vososta Suomessa. Vaikka meitä on vain 5,3 miljoonaa, niin koirien harrastajina olemme kyllä maan tällä hetkellä. Ja Parvaksan Elyseen omistajat ovat Eija Vegelius ja Tatjana Misenko. Ja tämän ryhmän voittaja, eli hetken kuluttua Best in Show-kilpailussa yhtenä 10 ryhmän kauneimmasta Best in Showsta kilpaileva on Puli, ja tämä koira tulee Tanskasta, Bubbleton Birthday Bisou, ja tämän koiran omistajat Jesper Raben, Klaus Andersen. He is no one else than Rainer Vuorinen representing Finland. Welcome! Ja jokainen näyttelyhän päättyy Best in Shown näyttelyn kauneimman valintaan, ja tällä kertaa 4. Rainer Vuorinen, suomalainen veteraanituomari, sijoittaa tanskalaisen Pulin Bubbleton Birthday Bisou. Rainer on collie-spesialisti alun perin itse ja kaikkien rotujen arvostettu tuomari. Kaikkialla maailmassa tunnettu.